Moro, moro! Nyt ollaan vähän pelaamassa Hello Neighbor 2. Niin tää on ilmoitusvideo kans, kun mä en nyt tee niin pitkä. Tulen joskus tekemään tässä lähiaikoina, tulevaisuudesta lähiaikoina. Kun sanoin lähiaikoina, vitsi, siinä on mun sorkkarauta lentää. Kuka toiki? Niin sitten mä oon rupeeta tekemään. Eli moro! Eli mä tuun tekemään tästä videoita, joten joku päivä. Niin moro! Moro!